Helmikuu 2014. Planeetat on niin mielenkiintoisesti tietyllä tavalla niin kuin perääntyvässä vaiheessa, että kauheasti muutoksia ei tapahdu tämän kevään aikana sitten kokonaisuudessa. Ja se on aika jännää, että tämä helmikuu on vähän sellainen, näyttää vähän tuollaiselta passailuvaiheelta niin. Ja sitä, että valmistaudutaan ikään kuin siihen tiukkenevaan puristukseen ja katsotaan, että mitä se... Ihan totta, voisi olla niin, että tämä kannattaa itse kunkin vähän käsitellä sellaisena, että on tyyntä myrskyn edellä, että jotain on tapahtumassa. Ja että hän ottaa myös sellaisena valmistautumisaikana ja tarkkaan määrittää, että mitkä asiat elämässä vaatii jotakin ja mitkä tulee semmoiseen pisteeseen, että niitä ei kannata enää viedä eteenpäin, niin kuulostelee sitä ilman, että asettaa vaatimuksia ratkaisuille. Joo, vähän semmoinen, ei mitenkään höyrynalailla ehkä eteenpäin vielä tässä, kun Mars on niin lähestymässä Saturnusta sen viimeisen semisekstiilin ajan. Joo, ja tosiaan pysähtymisvaiheessa, että nyt kun se tosiaan pian lähtee perääntymään, että se liikkuu niin hiljaa, että sekin jo tarkoittaa sitä, että aivan. On ollut niin kuin hyvin rauhallinen. Aivan. Ja tosiaan niin kuin, kun sillä on kontakti Saturnukseen ja sillä on itse asiassa kontakti Vestaan, niin kannattaa ottaa, niin kuin, siis sehän siihen tulee, ei se tule yhtymään asti, mutta kyllä se varmaan jotain kuulee, mitä se Vesta siellä huutelee. Ihan varmasti se on. Niin kannattaa ottaa tämä vähän sellaisena omistautumisen aikana, että keskittyy sellaisiin asioihin, jotka tuntuu omalta ja ikään kuin valitsee niitä siihen elämään. Että ei tarvitse tosiaan lähteä täysillä eteenpäin, mutta niin kuin katsoa, että mitkä asiat on tärkeitä ja mitä haluaa lähteä viemään eteenpäin. Tämä voisi olla semmoista vähän niin kuin arvomaailman rakentamista, niin siinäkin mielessä, kun Venus lähti nyt etenemään sitten pitkästä aikaa tosiaan aivan helmikuun ensimmäisenä päivänä. Ja tavallaan nämä Venuksen asiat näkyy nyt hyvin selkeästi ja se on ehkä jollain tapaa sitten uudistunut. Joo, ja se, että se mun mielestä menee niin kuin hyvin, että jos toi Venus kävi kuuntelemassa vähän Plutoa ja sitten Mars tulee nyt kuuntelemaan Saturnusta ja Vestaa, niin se on niin kuin sitä, että kun sä oot löytänyt sinne arvomaailmaan jotain juttuja, niin sä voit vähän miettiä tosiaan sitä, että mitä sä sitten siihen toimintaan ja ratkaisuihin niin kuin valitset. Mitkä ne suuntaviivat on, miten sä lähdet tekemään, mutta ei nyt kannata vielä ruveta kauheasti hosumaan. Tuosta, että toi tiukkenee koko ajan toi Jupiterin ja Uranuksen neliö, niin ehkäpä korostaisin samaa kuin oli puhetta varmaan noissa vitosviikon uutisissakin, että niin siellä sosiaalisella rintamalla on niin kuin painetta kauheasti uuteen ja siellä kannattaa niin kuin sitä seuraa on tarjolla ja sitä kannattaa niin kuin tutkia ja hakea, että mikä seura tukee näitä prosesseja justiin tämän arvomaailman toiminnan valittamisen, ratkaisujen tekemisen, että mikä niin kuin tukee sitä, että se voi olla sitä, että joutuu niin kuin tavallaan rikkomaan aika paljon rajojansa. Kyllä. Ja se on vähän pelottavaa, mutta niin kannattaa ikään kuin lähteä hakemaan uusia horisontteja ihmisten kautta. Ja nyt ollaan hyvin lähellä sitä just sillä fiiliksellä tekemistä ja siihen kuinka siitä asiat ratkee. Kannattaa ottaa sellainen tietty, niin kuin, tietty aika sellainen etäinen asenne tuohon niin kuin sekoiluun ja siihen, että tulee huonoja uutisia ja kriisejä ja kaikkea. Että kyllä tämä, niin kuin tästä ihminen on sitkeä olento. Kyllä me nauretaan kumoon toi kaikki älyttömyys ja tehdään omia juttuja. Joo, tämä puristus, mikä on tässä, mitä on kuullut tässä koko talven suunnasta ja jos toisestakin, niin mun mielestä siitä pääsee nyt vähän irti jo. Niin on, kun se tulee niin kuin jotenkin lähemmäs itseä se fokus, että se, ne löytyy ne tyytyväisyyden aiheet sitten siitä niin läheltä, että rupeaa kelpaa nämä vähän niin kuin yksinkertaisemmatkin jutut, ettei tarvii ihan sitä taivaanrantaa maalailla. Joo. Kyllä. Yes. Siinähän meillä helmikuuta. Mennään näillä helmikuuta. Kiitoksia. Kiitos. Eli tosiaan täällä Pikkumarian tiloissa maaliskuun puolessa välissä. 15 ja 16 maaliskuuta.
on tällainen löydä kosminen elämäntehtäväsi. Ja astrologian osalta siinä on kysymys siitä, että meillä on kaikilla joitakin tiettyjä valmiuksia. Tämä kartta kertoo yksinomaan henkisistä valmiuksista. Astrologinen tulkinta ei vielä anna eväitä siihen tekemiseen, vaan tarvitaan todella menemistä sinne oman alitajunnan ja oman korkeamman tietoisuuden pariin, jotta siitä, mikä näkyy sillä kartalla, niin jotta siitä tulee sitten totta. Että tällainen astrologinen tulkinta, joka tässä kurssin yhteydessä tehdään, niin se on yksi osa, ja toinen osa tapahtuu sitten yhdessä Astan kanssa, jolloin itse asiassa vasta todellisuudessa yhdistyy kaksi tasoa, tietoinen taso ja oma niin sanottu korkeampi tietoisuus, joka toimii aina vähän erilaisilla aallon pituuksilla. Sitten kun nämä kaksi asiaa saadaan yhdistettyä, niin sanoisin, että sen jälkeen sinua ei pitele enää mikään. Selvennän ja kanavoinnin ja sitten valmennuksen keinoin. Haetaan ihmiselle sellainen tunne siitä, että hän hallitsee omaa elämää ja mitkä on jokaisen ihmisen omia elämäntehtäviä nyt tässä elämässä. Ja tarkoituksena olisi, että se viikonlopun jälkeen, kun ihmiset lähtee pois näistä tiloista, niin heillä on sellainen tunne, että he tosissaan tietää, mitä he haluaa tehdä elämällään. Ja myöskin tavallaan löytyy myöskin ne työkaluja omasta itsestään sen oman elämän hallintaan. Miten hauska, että tämä tavallaan niin kuin tämä kartan perusasetelma, niin kuin tässä hiljattain oli se Jare, eli Tsiikki, niin tuossa on niin kuin vähän samanlainen tuo perusasetelma, että siinä on niin kuin peili ja polttopiste. Kyllä. Niin kauhean vahva painotus tuolla kauriissa ja sitten tuolla kuu ja yllättäen kiiru. Ensinnäkin kuu on ihan tarkasti oppositiossa tuonne Saturnukseen, joo, ja Venukseen. Voisi sanoa, että tällaisella asetelmalla niin ei oikein paljon synny ilman sitä tunteenpaloa. Niin, että sitä on kuin pakko olla ja toisaalta. Sitten saa hirveän voiman, kun siihen pääsee. Niin, mutta se itsekriittisyys myöskin on ihan huippuluokkaa jo tällä perusteella, mikä tulee tämmöinen kova, tosi vahva oppositioiden rytmi. Joo, kyllä. Siellä se kuu tosiaan hyvin herkkänä tekijänä ravussa omassa merkissä. Aivan. Ja tässä on synnytty aika ison paketin kanssa. Ja sitten kun siellä on niin kuin Pluto vielä niin kuin todella pakottavassa asemassa tuonne aurinkoon, joka on ladattu noususolmulla, niin tuossa ollaan niin kuin niin isojen kosmisten pakotteiden kanssa tekemisissä koko ajan, että kyllä saa olla likassa vääntöä, että niin kuin kestää tämmöisiä niin kuin sielun tulevia voimia. Mun mielestä Anna Abreu niin kuin taiteilijana ehkä vielä vähän hakeekin itseään, että musta tuntuu, että tässä uralla on niin kuin sanotaan Idols-historiasta ja muista johtuen, niin on varmasti tehty niin kuin sellaisia biisejä, missä ei olla oltu ihan täysillä mukana. Ja ne on niin kuin silleen, että ketä kiinnostaa. Mutta sitten ne highlightit, ne kun osutaan ja ollaan niin kuin rehellisesti se homma takana, ne on aivan upeita. Mm. Aivan upeita. Joo. Voi ajatella, että hänellä, niin kuin kaikilla, joilla tämä kartta siellä tässä ajassa näin voimakkaasti on painottuneena, niin on suuri merkitys sille muutokselle, mikä maailmassa tapahtuu. Ilman muuta jonkinlainen avaintekijä. Kyllä. Niin. Kyllä. Se on koska niin kuin artistin tehtävä on kauhean pitkällä olla niin kuin sen ajan ja maailman tulkki. Kyllä. Niin sitten kun sä oot tällaisen kartan kanssa siinä, niin sinne tulee vaan niin kuin siihen taiteeseen sisälle jotain sellaista, mikä niin kuin puhuttelee ja koskettaa kaikkia. Että kyllä Anna voisi ihan hyvin laittaa semmoisen sotisovan sinne päälle ja olla yksi tämän ajan sotureista, jotka muuttaa maailmaa. Ja vaan muistaa, että maailma muuttuu aina sen oman elämän kautta. Ja tässä nyt kun seuraillaan ja katsellaan, niin voi vaan ymmärtää, että siellä se elämä seuraavat 3-4 vuotta niin on kyllä todella kriittistä ja tosi herkkää ja samalla äärimmäisen voimakasta. Se on kaikki mahdollisuudet tehdä todella mieletön, jopa uusi läpimurto.
Joo, mä niin kuin oikeasti niin kuin toivon sitä, ja jos Anna sattuisi vaikka katteleen tätä tai kuulemaan jostain, niin mä toivon, että hän toisi niin kuin enemmän vielä sitä portugalilaista juurta esiin. Että siis on niin kuin... portugalilaista juurta esiin. Yes. Yes. Onnea vain Annalle edelleen. Kartta kyllä tukee radikaalia tekemistä, ja ihan varmaa on, että me ei ole vielä nähty jäävuoren huippu siitä, että mitä kaikkea voi olla tulossa. Kyllä, nimenomaan musta tuntuu. Okei, okay. Kiitos.